No niin, moikka, se oli Spiltsu. Legendary Gamersilta. Ja pelaillaan vähän Slenderti Arrivalia. Ja tässä vieressäni on Starry. Ja sitä ei sitä voi sanoa. Vaan se voi olla tehdä. Mutta Missä se oli tullut? Mikä se on tullut? Teijäkin vasta tullut meidän pelaan. Sillähän vaan menemään. On kivaa! Miksi et pelaa tälleen? Sä kuulet mitä mä sanon. kyllä mä kuulen muutenkin, mutta ihan sama. No, mutta mä haluan katsoa, että mistä se zoomaa tolla. Ei se zoomaa mistään. Ei sulla oo flashlightia. Se pystyy tulleen zoomaamaan jostain. Niin vasta. Lait mä lolin päälle. X. Pistä vaan. Haluatko, että kerron syyn, että miksi minä pelaan nyt? Et. Okei. Mä yritin, mutta kun mä en oikein tiennyt mitä siinä piti tehdä ja kuulu ääni, jotka ei oikein ollut kiva. Joo, onpas kyllä jännä uusi tommonen juttu, mutta kuitenkin. Ei mikään sun niin tää oli. Tää musiikki aika lähtee. Eli pitääks mun vaan mennä niinku tätä tietä pitkin? Joo, miksi pitää shiftiä pohjassa juoksee? Se olisi vähän hankkaa sinne. Nyt menet väärään suuntaan. Ei kun menet oikein siis. Tappo melkein. Tappo melkein. Hölkkäsin 5 sekuntia, tappo melkein, vaikka ei oo ikää. Voi ei. Mukavan kuumaa. Kun katsoo noita ihania Steamin Unchievementteja, niin tässä ei jossain vaiheessa pysty pistää pausille tätä peliä. Se on tarkoituksena tehdä nyt. Eli tästä tulee aikamoista tuskaa. No hei, katso täällä on tämmönen hieno maasturi, Eli eestä pystyy zoomaan. No mä vaan ihmettelen, että miksi tää auto pärisee se niinku. Eestä. Niin, eetä pohjassa. Ja sitten kun pannaan pois, niin sitten mennään pois. Niin. Oi, se on ihan kätevä juttu. Ottaako se eestä muuten myös tavaroita vai? Eiku klikkauksella vai mistä? Klikkauksella. Okei, no sitten. Mennäänpäs tämmöisellä ihanalla lenkkipölyllä tälleen. Jätkä ilmeisesti kulkee pyörätuolissa, ei pysty hyppäämään. Pelaat oikeesti niin kauan, että se Slenderillä tai että se kuolet niin edelleen. Mä haluun niin kauan. Okei. Vaikka mä ite ostikin ton peliä, eikä tuu pelaamaan varmaan ollenkaan. Niinpä. Tää näyttää aika turvalliselta, kun tulee yö heti, kun mä kävelen talon viereen. Mulla on influence pointsia. Mene sisälle, mieluiten. En halua jäädä ulos. Ai sulla on ovi auki, mulla oli auki. Siis sulla on ovi kiinni. Pidä pohjassa ja vedä. Mitä sä teet? Pidä pohjassa. Heiluta hiirtä, kun pidät pohjassa. Se vaan. Mä luulen tälleen päin, mutta okei. Heippa. Tänne ei tulla. Oho. No niin, jai. Siinä se on se. Onko sä otit sen? En mä ottanut sitä. Ja tossa on niin mulla oli. Se on jossain eri paikassa. Niin se on näköjään rekonstruoi sen paikan ilmeisesti. Okei. No ovi nyt auki. Ovi nyt pärkäjä. Ai niin kun sulla ei sitä leveliä. Niin. Ei ihmekään et sä Paitsi vasta tuo, mutta... This sounds familiar. Jätkä rämpyttää pionoa. Tämä kuulostaa tutulta. Minunkin mielestä kyllä. Munkin äiti aina pelkästään rämpyttää. Kukas toi? Tää lagaa hieman tää. Niin. Hieman. Aha, tää on kaikki hyvät tietoja.
Mä en ota mitään. Tonne ei mene vielä. Valutat. Ei täällä näe Onks mitään. tarvitse sen taskulampu? Niin, se saattaa muuten nyt vasta tulla sinne, koska mä laitoin, että I don't have, you don't have a flash. Niin, tai sitten vaan riikoilta sen ja... Jäsen puhuu. Onko kuset housussa? Ei, vielä. Se on loppu. Mä huomaan, kyllä mä osaan lukea ennalta. Mitäs toi? Hyi. Vuore. Ah! Aha. Kerosiin ja lääkkeet. Mistä muuten saa... tästä saa kameran päälle ja pois. Tydyn. Mä pidän muuten kameran päälle, koska se tuntuu turvalliselta. En mä tiedä minkä tein. Musta näkee ainakin, että miten pitkä video on. Kuitenkin. Come on. No sekin se on takkaa. No hei. Katsas. Ja missä ihmeessä se flashlight? Mä haluan flashlightin. Onko tullut jo niitä sairaita ääniä? On tullut ihania askelia. Me vihaan niitä Niin. nyt. Ja musta ihan kuin Minecraftissa niinku jotain hakkaisi. Oh niin! Laita se radio päälle, se ehkä saattaa vähän auttaa. Thanks for No, calling ei last jaksa. night. Ei kun mä haluun lukea noin. Ihan turhaa. Aika nyt kerran, kun sä teet likauta, niin se menee päälle. Ai joo, no se ottaisi se aukaisi. Mene sinne ylös, me kattoo sieltä ikkunasta, onko se äijä siellä. Häh? Me kattoo sieltä ikkunasta, onko se jäbä siellä. Vois. No en oikeastaan pistä, mä pistän tän vaan pois päältä. Mitä Oi tulee? että, se kuuluu silleen. Tollasella mulle. En mä tiedä Niin teille. mullakin kuuluu. 100 silleen. Ovi auki. Hyi että täällä on autotalli. Tää on auki. Hei muuten, sieltä on yhden achievementin sieltä ulkoa. Meipä ulos. Miks? Etin liukumäki, sun pitää laskea siitä. Se on siellä oikealla. Hei. Oh, mitä? Tuleeko niitä ääniä? Mene. Paada. Pistä se ovi kiinni! Sairas jätkää! Please! Noniin. Kiitos. Kädet on ihan hiessä. Ai että. Sä haluisit kuvata niin. Kohta se pilpahtaa jostakin sieltä ikkunasta. Hei, otattaa. Näkyykö menusta, mitä sun... Search for Sun pitää kattoo noita johtolankoja. Kate! In kuolemasta. Tai siis kuolemasta, siis katoamisesta. Miksi pidät ne kiinni, että se äijä ei pääse siitä? Hei Slender, kuulet sä tämän rämpytyksen rukkauksen? Se Itsu Gamein oikein on! Tää on jostain myös Ville 24, koska sulla on 2 sanoa. Missä ihmeessä? Se oikein Ihmetti se on, kuulemma. se Mut onneksi se on niin pitkä, niin se ei pääse tänne sisään. Ehkä. Mitä? Teetkö vaan kaatusle? Nousi pystyyn, tää ihan... Hei, siinähän on se liukumäki. Mä en mene tuonne ulos. Mä tykkään kääntyä. Mitä kääntyä? Mikä se on irralla ollut? Mitä sä sitä kättä heilut? Pitää ovesta kiinni ja tällä. Kuinka tää avaa ovi? Ala keksääkö? Mennäänpäs Niin, etsimään avain. Yläkerrasta varmaan löytyy niitä... Eikö niin, sinnehän pitää mennä, koska nyt on flashlight, mistä sinne pääsi muuten. No portaita pitkin varmaan. Missä ne portat? Ne ei Eikö nyt ne katso täällä? ikkunasta, onko se äijä siellä? Oikein. Mä näin ne jo. Ihanaa kun näin sen tyypin Haluatteko muuten jo. kuulla
ton paljastuksen tästä tarinasta. Että miten se päättyy tavallaan. No. Toi huone, mikä on lukittu, se on täynnä verta ja kaikkea. Kirjoitusta Slendermanista ja kaikkea. Okei. Okay. Niinku semmosia vähän niinku todistus. Vähän niinku todistusaineistoa niinku. No siis todistus on varmaan tarkoittaa niinku, että se on seinälle piirretty Slendermanista ja kaikkea. Sitä siellä on. Mikä toi pst-ääni oli? No sitä mullakin tuli, se sai munkin pään ihan virraamaan täysin. Sitä varmaan nyt tälle suoraan, kun se on ihan pimeät silloin. Tai johonkin näistä. Mä vetän sitä vaan vittuillaan sille. Ois katsoin, tuolla ois ollut. Ai niin joo. Haluatko sä vetää tätä peliä aika pitkällekin täällä? En! Vedät niin ehkä myöhemmin, mutta en nytten kyllä. Miksi? No. On siitä ihan kiva nähdä, kun sä pääset siihen yhteen kohtaan, missä niin esim. Vaipavikakin oli. Hei, siinä oli pöydällä jotain. Onko tuo avaimet? Mihinköhän ne menee muuten? No siellä oli se yksi ovi, se takaovi. Kun meet sinne, niin meet äkkiä liukumäkeen siinä samalla. Mä haluan se achievement. Onko nyt killekin? Okei. Mä menen sinne liukumäkeen, ilman kuulokkeita. Kuuluuko taas semmonen, Ei, mut mä tiedän nyt, mitä ihania ääniä täällä kuuluu, mut onneksi tää on kinda safe tää talo. Niin kyllä... Lämpötila vähän lisääntynyt. Lisää lämpötilaa, kun tää on nyt kylmä. Missä on Slendu? Hei! En mä kyllä halua, että se tulee, mutta hei! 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 Tänään. Haluatko olla leikkimään? Noniin, eli tuolla. Okei. Missä kohti se on muuten se vitsi juttu? Otapas mä... Tänään tulee kyllä näitä niin paskaa. Ai niin joo, tyyppi osaa... Tänään tulee muuten just niin paskaa jalkapallopelejä. Tuleeko? Portugali, Kaana, Etelä-Korea vastaan Belgia, voi ei. Algeria, Venäjä ja USA. Onkohan tällä muuten nyt mitään? USA, Saksa muuten sattuu aika paha. Niin, kysytään nyt siihen kauhupeliin ihan pilleen iloksi. Niin me sinne alakertaan. Kyllä nyt jos alkas kuulua Bob Goes the Weasel, niin mä kyllä lopettaisin peli heti. Se on mukava. Niin mennä se taka-ovelle. Tidin. Se on ihan hauska biisi, mutta se on samalla ihan helvetin kriippi. Niin? Niin kun menet sinne paikkaan, mistä tulee pikkuäjiä just, jotka seuraa sua. No hei. Pikkuäjiä, mitä ihmeeniä? Vähän niinku pikkuäjiä. Se on se normiäjiä, jotka on niinku vaan se Slender jotenkin tappanut tai jotenkin, en mä tiedä. Älä katso heti ikkunasta, me vaan takaovelle ja äkkiä juoksin liukumäkeen. Ootako tää on sun... Okei, vieläkin on toi. Mutta menen nyt sinne takaovelle, se on siellä keittiöllä. Mulla on housut melkein kusessa. Mä kusen! Jos sä kuset housuun, sä siivoat. Sä siivoat ihan. Aika reilua. En kyllä mene tonne muuten, koska mä haluan mennä sitä takaa. Se ovi kiinni ihan just in case. Just in case. Kuka on just in case? Ei, en mä semmoista tyyppiä tunne. Ja ovet pysyy kiinni todellakin. Ota radio päälle, se kuuluu koko talossa. Vitsi, mitä hyvää kappale. Pistä muuten mikin tolleen, niin pitäis kuulua paljon. Eli ei. Se on tämä. Jep. Mutta... tuolla on se slide. No niin, mennäänpä sinne slödettämään. Mistä mä saan mun inventori? I. U. V. T. Y. Eiks tässä saa mitään inventoria? No mä en voi avata tätä ovea. Saa. Scrapbook. Wow. Tosi mukava kavalla. En minä tiedä. Sitten. Minä tiedä. No, sitten näyttää siltä, että joudutaan menee saatana autotallin kautta. Oi että mitä ihania muistoja siitä onkaan. Paitsi toi auto muuten ihan nätti, en mä tiedä mikä merkkinen se on, mutta näyttää vähän Volkswagenilta tai Fordilta. Eiköhän mennä linne liukumäkkeen. Nyt jos se Slender tulee kiusaamaan, kun mä menen liukumäkkeen, niin mä suutun. Aika varmasti tulee keskeyttämään sen jutun.
Minusta on kipaa käydä liukumäessä. Oi herra jumala, kun paskot housussa. Jei. Jee. Että mä säikään kun toi tuli sille. Mut mitä mun pitää niinku tehdä? Mitä mun pitää tehdä? Ei kun niin käy muuten kattoo jääkaapista, mitä siinä tehtävälistassa luki. Might be a good idea. Katsotaanpa taakse. Yes, ei ole siellä. Hyvä juttu. Oikeastaan erittäin hyvä juttu. Ei ole täälläkään. Erittäin hyvä juttu. Miksiköhän täällä on näin korkea autotalli? Hyi! Täällä kuuluu naisen huuto. Hyi, naiset huutaa. Eiku. Hyi, että Slenderi raiskaa naisia. Okei. Rakastaa meitä aina. Minäkin rakastan sinua. Ja se on ilmeisesti tuo nätimpinäinen tossa, koska toi toinen on joku vanha kääkkä, mutta just tuo, jossa on valo, niin se on joku vanha kääkkä, mutta toi saattaa olla se keittu sen vieressä. Eli tosiaan... Hyvä! Täällä on kellaria. Se on suuri helpotus, mutta mihin meidän pitää nyt mennä? Okei, meidän pitää vielä kettiä jotain ihmeen jutskia. Mihinköhän muuten se avain menee? Ai se on tämä! Johon meni avain. Ai, en mä varma sitten, onko se toi. Mene sinne. Onko nytten kivaa? Ja nyt se on tuolla. Miksi tuo portti on auki? Onko kivaa nytten kuule? Ei, can you see it? En minä mikään sokea ole, mutta tuollainen rasvato letkumies kun tulee viereen, ei se nyt kovin kivaa sitten varmaan ole. Kato, täällä on viesti. Ei, oliko se semmonen noutti? Oliko se semmonen noutti oikeesti? Oliko? Käymättä äkkiä. Niin tuo on tuo. Okei, mä oon löytänyt vaan 4/34 juttua. Jee, ja taas jotkut kirkuu. Jee, tämä on ihanaa. Ei muuta kuin mennään tuolta portista jonnekin. Huitsin perseeseen, en minä tiedä minne pitää mennä, mutta... Jee, tämä on niin ihanaa. Jee. Ei kuitenkin, mä vaan peruutan ja katon, että missä kohti se oli se paikka. Siis mitä sä yrität tehdä? Mun pitää mennä tonne ilmeisesti. Vaikka en kyllä todellakaan haluais mennä. Sinne. Okei. Mä muistan noista 2 kiveksistä. Että sinne pitää mennä. Jee. Nyt jos Slenderi tulee mua vastaan, niinku... Tämäkin on aika creepyä tässä heti alussa, niinku mennään. No, kai se on sitten pakko pistää nämä päähän. Näin. Hyi, että mitä ääniä kuuluu taas. Kuuluu tänne asti. Paitsi ettei mitään, mutta... Ei sitten. Ei! Tää on pakko mennä ottaa 2, 2, 0, 4.
Mä en yhtään halus mennä. Ei, nyt täällä kuuluu ihanaa rahinaa, jee! Mä oon kohta pelannut tätä 20 minuuttia. Mä en edes tykkää tästä. Jos se toimii. No. Toimi nyt. Toimii. Täällä on auto. Eiku mikä tää Tää on? toimii, mutta tässä pitää... No, jes. Jes, tää toimii. Jes. Kato, vihdoinkin jotain valoa. Mm. Ettei vaan mun takana oo. Miksi tää lagaa näin paljon jostain syystä? FPS droppaa. Okay. Kuuluuko sinä se sama musiikki vai eri musiikki? Voi ei. Oliko se siinä? Kuuluu ääniä. Jee. Veti. Digi digi di di. Pistä muuten sen video paussille. Miksi? En mä tiedä. Jes, lisää valoa. Mitä on mun takana ketään? Mikä mua edes pelottaa sitten? Ei mua tällä hetkellä hirveästi pelota kyllä, koska täältä tulee valoja, mutta... Mitä minä nyt menen? Niin kun meet kato sinne perusjutulle, niin sitten laitetaan I'm feeling lucky. Ei se mene. Ei se koskaan saada. Lisää valoa, mennään. Diidi. Diidi. Valo takas päälle. Tykätkö jos säikähdit? Ei vaan. En mä tiedä miten mä pärjäsin taas, mutta... Täällä kuuluu semmoista ihanaa sammakon kurnutusveden kuplimisääntä. Koska tullut vettä. Tykätkää jos ette selvittänyt tätä mysteeriä. Tykätkää jos tykkäätte tykkäykset. Mitä? Että mä säikähin, taas kuuluu mun selän takana vähän kävelyä, jee, ihanaa. Miksi juokse? Niinpä. Mä en muistanut, että tässä pystyy juoksemaan. Turpa kiinni, turpa kiinni. Mennään. Mä en haluu kuolla tänä yönä. Näin pelataan kauhupelejä. Halutaan vaan Jenni. Mikä se oli? Vartijasta. Jenni Vartijasta. Slender turpakin, ketä ei kiinnosta sun ongelmat. Paitsi mua kyllä alkaa kohta kiinnostaa, koska se muuta tappaa mut. Mua päivästä. Slender on niin seksikäs. Koti kaikki tyttöt on silleen, Slender on niin pitkä. Mikäkään muukin sillä on pitkä. Se perse on aika paksu.
Älä nyt viitti. Eipä mitään. Onko toinen talo? Jee. Näyttää aika turvalliselta. Ei tää tämällä lato. No hei. Onko siellä Slender-ystäviä? Ei, onneksi. Kun ei näe mitään. Slender and friends. Sun ilme on tosi kellä. Aina. Ota hetki. Sitä tutkii sitä kiljumista sen homman takana. Mikä helvetti toi on? Ammuja Elmer. Se on kyllä jännä juttu. Mihinköhän kun mä tutkin tää jonkun ihmeen rakennuksen, minneköhän mun pitää nyt mennä? Pitänyt vaan se porttikali auki, kun mennä sen taakse tutkimaan. Mä menin sinne ja mä oon nyt täällä. No, sitten teet vaan sitä. Onks Lendy mun takana? Täällä kuuluu semmoista ihanaa Slender-rätinää. No, se onkin tehty, että se on ahdistas. Jotenkin. No. Että olin onnellinen. Etkä ole. Mikset? Ani. He. Ai niin se, niin. Voi juma. Lissas tekee hienoa musiikkia. No niin tekee, se on munkin kova jätkä. Mietin vaan nyt, että mihin hittoon mun pitää mennä. – 26 minuuttia gameplaytä. Jee. Että mä saikain zoomaa, se on tää semmonen. Pitääköhän tänne? No mennään tänne kukkulan päälle. Ei pystynyt oikein sinne sitten näkään. Hei Slenderburger. Tuu tänne. Eikö sä niinku tutkit niitä hommia? Niinku Joo niin, mun pitää mennä tonne. Kasselle. No kiitos tästäkin. Villellä on kivaa. Siis oikeesti vitsulla. Mä vaan tiedät, mitä mun pitää... Miten mä pääsen tonne? Miten niin sun pitää mennä sinne? Häh? Miten niin sun pitää mennä sinne? Mä uskon, että... täältä, okei. Okay. Nice. Wow! Meppä sinne. Kuuntele! Okei. Okay. Siellä achievementissa oli jotain tosta. Mä näen musta sitä.
Pelaa aina. Joo, yritän olla Ja sitten huutama. kannattaa pelata silleen niinku toisella korvalla. Sitten. Tää on tuskaa tää pelaaminen. Joo, mäkään en pysty niinku kattelemaan. Että mä oon vihainen, että sun huuto ei tullut sille kaverille. Tai siis niin. Näetkö sä yhtään minne se tyttö lähti? Se vaan teleporttasi jonnekin. Onko paska? Kusitko housuus? En. Onneksi kävit kusella sellainen niin lähetty. Hyi helvetti. Eikö vähän kiva peli? Mitä? Taas tulee ihania räpinoita. Mä en yhtään tiedä, mihin pitää... Koska tää kertoo vieläkin, että pitää tutkia sitä huutelua, mutta nyt mä kyllä tiedän, mistä se huuto tulee. Siinä oli jotain, että piti niinku sille Charlille, tai sillä joku Charlie, niin sille piti tehdä jotain 3 kertaa. Piti raskata sun. Ei se niin Pedobeari homma. Sulla on nyt jo paskat housut, niin ei se hirveän tärkeää, että niinku mitä sille pitää tehdä sille. Niin, silleen. Pedobeari homma. Pitääkö mun oikeesti mennä tänne takaisin? Mä nimittäin haluan mennä tänne takaisin. Onks sulla jotain tehtävää? Missä on muuten? Tossa on scrapbook, katsotaanpa. Scrapbook. Hyi, että toi ääni! Mitä? Mitä se kuuluu? Otapas. What's wrong with this place? Why did this happen to us? No answers anywhere. Look. These things I see at night, I don't know what to think. Ever since Charles appeared at time left. I must have a breaking point. I still keep looking, I still hear him sometimes, that cute little laugh. But he's been gone 9 years. Why does every day have to hurt so much? Tuosta joudut apua. Että mä muistin. Sä oikeesti keljahdit niin kovaa. Mikä kuva nyt siellä oli? Nyt tuli joku perhekuva. Persellä. Oi pers. Apua, auttakaa tuolla persessä jahtaa minua. Älä oikeesti huua enää. No, vähän vaikea olla huutamatta välillä. Paska vaikka filmi housuista. Nyt jos se tyyppi on täällä uudestaan, niin mä kyllä lopetan tähän. Muista sanoa lopputekstit. Ei oo. Muista sanoa lopputekstit. Ei oo. Onneksi ei ollut sitä tyyppiä täällä. Mä en tykkää tästä pelistä. Häh? Mä en tykkää tästä pelistä. Ja halus pelata. Nyt sanois mitään. Ai niin. Nyt mä haluaisin kyllä mennä sinne taloon takaisin. Ai että mua naurattaa vieläkin. Mikä? Taas sun kilmiminen. Vaihdetaanko pelaajaa? Nää. Njee. Mä oon ihan hyvä tälleen. Mikä me aita täällä? No, mennään katsomaan. Pääsikö tänne menee? Ei. Arvasin sen. Pystykö tänne menee? Mitä? Joo, voiko mut friendi? Okei. Mä antan sille se viesti ihan. Ihan paskahousussa. Oi voi. Mä tiedän, että jos mä olisin ihan samanlainen, jos mäkin silti naurettaa. Oi. Voi hyvänen aika. Oi jes, mä löysin paikan, minne pitää mennä varmaan. Jee. Miksi täällä pitää olla näin pimeetä? No se olisi aika tyhmä näköinen, jos se olisi nesi täysillä. Kato! Hyvä! Tie! Mä löysin tien uudestaan. Vai onks tää... Joo, ei oo sama tie mun mielestä. Joo. Hyvä, eli let's go over here. Joo, ei todellakaan ole sama, jos täällä on joku vitsi. Me mennään leikkipuistoon. Onko lopettaa kohta pelaamisen? Ei. Kyllä mä... Heti kun lopettaa, kun se on mennyt puoli tuntia, kun mun menee pieni hetki editoida toi. Ja tuntuu Hyi että! Nyt jotain vitsi harakoita vaan huutaa täällä.
Tää disable on SE2. Täältä pitää mennä sisään, okei. Okay. Works for me, ovi kiinni. Ei sitä Se saattaa olla niitä olioita. Ehkä tai sitten ajatella toi nainen siellä. Onks niin kiinnostavaa, että sun pelaamaan, että mä tiedän kohta sieltä hyppää taas joku sun ilme ja sä oot... Ai jumala. Klikkasin. No, klikkaa. Oh, katso. He came for me. Why didn't I listen? He was right. He said this would happen. Help me. Need car. Sä et multa saa mitään mertua, herra jumala. He knows how to end this. Don't let him in. Hoi! Eka chapteri läpi! Jee, hyvä. No niin, Se oli just. siinä oli eka chapteri tästä Slendered Arrivalista. Ja Eikä usko, että tulee pitkä aikaa lisää.